Morjesta kaikille ja terveisiä täältä Finlaysonin kansallismaisemasta Tammerkosken rannalta. Ajateltiin tänään käydä läpi vähän tuota vuotta 2022 ja mitä se piti sisällään. Vuosihan oli Installe erittäin onnistunut vuosi haastavasta maailmantilanteesta huolimatta. Me onnistuttiin kasvaan kannattavasti, mikä on meidän pitkän aikavälin tavoitteena ollut oikeastaan aina yrityksen historiassa. Ja tästä kiitos kuuluu ennen kaikkea meidän koko henkilöstölle, että te venyitte äärimmilleen ja saadaan olla kaikki tosi ylpeitä tästä meidän suorituksesta. Ja halutaan edelleen olla meidän asiakkaille ja kumppaneille se luotettavia ja paras toimija. Ja se vaatii meiltä kaikilta joka päivä kovaa duunia, mutta mä tiedän, että me ollaan siihen valmiita. Jatkoimme myös onnistuneesti oman strategiamme toteuttamista, jonka keskiössä ovat asiakaslähtöiset ratkaisut ja palvelut. Kaikilla meidän liiketoiminta-alueilla, niin teollisuudessa, puolustuksessa, ohjelmistokehityksessä ja kyberissä, me onnistuttiin tuottamaan asiakkaille erittäin tärkeitä palveluja ja ratkaisuja. Meidän toiminnan keskiössä on huoltovarmuus, kriittinen infra, asiakkaidemme kilpailukyky ja se, että me tuotetaan jatkuvasti asiakkaille enemmän ja enemmän lisäarvoa. Se on se, mitä me kaikki instalaiset pyritään tekemään joka päivä. Jatkoimme vakaalla kasvu-uralla myös taloudellisesti. Teimme ennätyksellisen liikevaihdon vähän reilu 153 miljoonaa ja perheyhtiömme maksuvalmius ja taloudellinen asema on erittäin hyvällä tasolla. Instan asema automaation, sähköistyksen ja teollisen digitalisaation osaajana vahvistui viime vuonna. Etenkin valmistusliiketoiminnassa saimme aikaan ennätykselliset tulokset. Myös strateginen kumppanuutemme puolustusvoimien kanssa kehittyi suotuisasti. Mahdollinen NATO-jäsenyys ja toivottavasti hyvin pian tuleva NATO-jäsenyys avaa meille lukuisia kansainvälisiä ovia, mihin tulemme panostamaan tänä vuonna entisestään. Myös F-35-hanke etenee suunnitelmien mukaan ja tämä hanke sisältää myös merkittäviä kansainvälisiä mahdollisuuksia. Instasta on kehittynyt Suomen luotettavin kyberturvallisuustoimija ja myös kansainväliset mahdollisuudet tällä sektorilla ovat huimia. Tulemme panostamaan niihin jatkossa entisestään. Lisäksi koko ohjelmistokehitysliiketoiminta saavutti viime vuonna merkittävää kasvua, emmekä näe tälle loppua myöskään tänä vuonna. Insta on vakaa ja luotettava perheyhtiö. Omistajina me ollaan tässä nyt ja me tullaan olemaan tässä jatkossakin. Kannattava kasvu ja jatkuvuuden turvaaminen on omistajan näkökulmasta tärkeimpiä asioita, mitä tässä yrityksessä on. Tämän vuoden alussa uudistimme liiketoimintamalliamme, joka tukee meidän kannattavaa kasvua ja parantaa asiakkaidemme palveluita. Uudet yksiköt huolehtivat teollisuuden kokonaispalveluista, yhä nopeutuvasta digitalisaatiosta sekä vihreän siirtymän tukemisesta. Meidän tavoite on olla paras kumppani meidän asiakkaille ja myös meidän henkilöstölle. Kaikilla meidän liiketoiminta-alueilla me nähdään merkittäviä kasvumahdollisuuksia niin ohjelmistokehitysliiketoiminnassa, kybermarkkinassa, puolustusalueella sekä teollisuuden kokonaispalveluissa. Unohtamatta tietenkään energiasektoria ja uudistuvan energiaratkaisujamme. Ammattitaitoiset ja tyytyväiset työntekijät on Instan tärkein voimavara. Me halutaan, että meillä työskentelee alan parhaat osaajat, jotka on iloisia täällä meillä töissä ja kokee, että he voivat onnistua täällä. Meitä on tällä hetkellä jo yli 1100 instalaista ja me halutaan tänä vuonna kasvaa jatkossakin entistä enemmän. Tavoite on palkata yli 150 uutta osaajaa tänä vuonna. Vaalimme perheyhtiömme arvoja myös jatkossakin. Avoimuus, rehellisyys, osaaminen, oppiminen. Nämä on kaikki meille tärkeitä asioita, ei ole pelkkiä sanoja. Täällä saa jokainen olla oma itsensä ja tehdä sitä merkityksellistä duunia. Me halutaan olla erittäin hyvä työnantaja myös jatkossakin. Tähän lopuksi haluan sanoa erittäin ison kiitoksen meidän asiakkaille, meidän kumppaneille ja meidän henkilöstölle. Teidän kanssa on hieno tehdä töitä. Ei muuta kuin tsemppiä tähän vuoteen ja nähdään.